Olkoon. Hyvä jatkoa. Pitää olla rakki. Sitten kivet. Kiitos sulle ja soita kun on työpaikka. Sitten Dima. Pari viikkoa lomaa sitten. Sitten Dennis. Tupla aplodit, kun on jaksanut matkustaa pitkiä matkoja. Oli tosi super sillä, että virroita on 2 tunnin matka. Hyvä jatko. Ja soita, kun on työpaikka. Sitten Julia. Onneksi olkoon. Ja haluaisin. Hyvä. Kiitos. Hyvä jatko. Sitten Richi. Onneksi olko meidän täytyy nyt vähän joo hän aloittaa loppuva. Juuri. Onneksi olko. Hyvä jatko. Hyvä. Siitä tosi olen iloinen. Eli teidän tulos ei olisi ollut samanlainen, jos teillä olisi ollut vain yksi opettaja. Eli olen tosi iloinen, että teillä on ollut monta opettajaa. Ja kiitän tietysti Pilviä tosi paljon siitä, että Pilvi ottaa vastuuta. Mm-hmm.
Eli eilen nopeasti kerroin teille yrittämisestä, mutta oikeastaan nyt mä sanoisin tämmöinen vuosi puolitoista, 17 vuodesta mulla ollut suurin piirtein niin kuin yhden ihmisen tehtävä, kun Pilvi teki osa niistä vastuullisista tehtävistä, että voi tehdä. Eli Katariinalle monet kiitokset. Tiina on teitä opettanut, eiks näin? Ja Pilville kiitokset. Ja Merja. Merja opetti jälkiskurssille, eiks näin? Ei, melkein kaikki. No sitten ihan kaikille. Ja mä just niin kuin tänään oli puhettakin onnen lehden purun aikana. Eli varmaan te huomaatte, että me ollaan hirveän paljon Pilvin kanssa puhuttu siitä, että kyllä niitä opettajia olisi, jotka haluaisivat tänne tulla. Ja kurssejakin. Ihmisiä haluaa paljon. Tänne haluaa 200 ihmistä noin poispäin. Mutta me ollaan molemmat Pilvin kanssa sitä mieltä, että se tiimi on tosi tärkeä. Voi luottaa sekin, millä tavalla tervehdit, hymyilet, kaikki ne asiat. Mä toivon, että kun te löydätte sen oman paikan, teillä on yhtä hyvä tulla aamulla töihin niin kuin minullakin. Kiitos kollegojen ja opiskelijoiden. Et kiitoksia paljon. Kiitos. Ja toivottavasti jaksat. Ja Leenalle paljon kiitoksia kaikesta avusta. Ja tästä tulee sitten myös muille opettajille nämä, ketkä teitä ovat opettaneet. Tuommoinen asia vielä, mun on ihan pakko muistuttaa, kun Arja ei tullut nyt. Eli muistattehan käydä siellä työvoimatoimistossa. Se on yksi, että ei tulisi ongelmia ehdottomasti. Sitten haluaisin vielä sanoa, että jos joskus tulee joku ongelma, aina voi tulla. Mä pistin tonne. Tiedätte, että Suomessa ei tarvitse olla yksin, voi saada apua. Myös onnenkielen ovet ovat auki. No niin kauan kuin me täällä olemme. Eikö näin? Voi olla, että tilat vähän muuttuu, mutta kyllä me olemme täällä. Eli kiitoksia teille kaikille ja nyt lauletan. Ja minulla ei ole vatsakurnia, kun minä katson näitä ruokia. Tämä on viimeinen fraasi, jonka opitte. Vatsakurnia. Kurnia. Joo. Eli sillä. Joo. Ja kun Hira tulee, sitten vielä taputetaan kovasti Hiralle myös. Joo. Hyvä. Eli pistetään teille musiikkia taustalle. Ja istukkaan. Ollaan ruuhkia. Joo. Niin. Tämä oli yksi, oli suuri.